Moikka moi, Vepovi tässä. Olen vuosien varrella lukenut useita tuomitsevia juttuja PowerPoint-vetoisista esityksistä. Oli kyse sitten myynnistä, koulutuksesta tai mistä vain. PowerPoint tuntuu olevan monille semmoinen kirosana, mikä tekee esityksestä kuin esityksestä kuivan ja pahvisen. Tämä ärsyttää itseäni erityisen paljon, jos samassa hengenvedossa vielä osataan kertoa, millä tuotteella esitys sitten pitäisi tehdä. Esityksestä kun kuulemma tulee ihan itsestään parempia, jos siirryt vaikka Pretsiin tai Keynoteen tai vaikka johonkin muuhun eksoottiseen esitystyökaluun. On olemassa semmoinen sanonta, että huono työmies syöttää työkaluja. Ja toki on olemassa huonoja työkalujakin, mutta nyt ei ole kyse siitä. Nyt nimittäin tylsät ja kuivat esitykset PowerPointilla on seurausta huonosta mallista, jolla esityksiä tosi usein tehdään. Nimittäin pahuksen usein PowerPoint-esitys tehdään ajattelematta lainkaan sitä, mikä on se katsojan perspektiivi, jolloin me luodaan esitys, joka itse asiassa palvele ketään muuta kuin sitä esittäjää itsessään, joka sen esityksen tekee. Se toimii tälle esittäjälle eräänlaisena kaikille näkyvänä muistiinpanovälineenä, mutta ei sitten palvele ketään muuta. Tämä ei ole täysin tuomittava eikä täysin huono juttukaan, onhan nimittäin mukava, että esittäjä muistaa, mitä sen pitäisi sanoa. Olisi kuitenkin parempi, jos yleisökin saisi esitykset jotain irti. PowerPointilla voi nimittäin rakentaa paljon mielekkäämpiä esityksiäkin, kunhan ymmärtää vähän sitä, miten yleisö esityksen vastaanottaa. Ja sitten rakentaa tämän esityksen yleisölle eikä itselleen. Esimerkiksi visuaalisten välineiden avulla on erittäin helppo luoda paljon vetoavampaa esitysjälkeä. Älä esimerkiksi joka kohdassa kirjoita kaikkea auki, vaan käytä vaikkapa kuvia. Internet on pullollaan hyvää grafiikkaa, mitä käyttää, ja jos osaat etsiä, löydät paljon semmoista, mitä voit käyttää myös ilmaiseksi, ihan laillisesti kanssa. Ja jos jotain ei voi esittää kuvana, tekstiä voi helposti visualisoida, kuten esimerkiksi SmartArt-tekniikoita käyttäen. PowerPointista itsestään löytyy nykyään myös monta hyvää visualisointitekniikkaa, muun muassa stokkikuvien lisääminen tai tarrat, kuvakkeet, vaikka mitä muuta, jopa 3D-objekteja voi diaansa lisätä. No, toinen on tylsä lista, joka on hankala lukea ja ikävä katsoa. Toinen on iloinen ja värikäs ja hyvä, jopa selkeä. Eli siinä kun sellaista tekstidiaa kirjoitetaan, toinen vaihtoehto on tehdä tekstidia tai toinen vaihtoehto on graafinen dia vaikkapa SmartArtilla. Joka tapauksessa, kun me rakennetaan tällaista visuaalista sisältöä, me luodaan esityksiä, mitkä on paremmin hahmotettavia, selkeämpiä ja miellyttävämpiä meidän yleisöllemme. Tämmöinen parempi sisältö ei tule sitten tietysti yksinään, eikä PowerPointia ratkaise myöskään pelkästään se, että mä taidan sen ohjelman hyvin. Eli se, että mä osaan käyttää PowerPointia, on yksi asia. Mutta tosiaan se toinen ongelma, mikä tylsissä esityksissä on turha sisältö, joka sitten tarpeettomasti venyttää esimerkiksi kokouksia ja on omiaan hajottamaan semmoisen henkilön, joka seuraa sitä esitystä, joka arvostaa omaa tuottavuuttaan. Tämä ongelma on usein oikeastaan aika sama perspektiivivirhe kuin tuo aikaisempi. Eli sitä esitystä ei ole rakennettu yleisölle, vaan esittäjälle. Esittäjä rakentaakin esityksen laittaen sinne asioita, mitkä hän osaa, eikä semmoisia, mitkä olisi oleellisia sille yleisölle. Tällä tavalla tekee esimerkiksi myyjä, jotka kertoo myyntipresiksen alussa pitkät jaarittelut firman historiasta ja taustoista, sen sijaan, että kertoisi myymästään tuotteista ja sen eduista asiakkaalle. En sano, että kaikki taustatus olisi turhaa, mutta olen nähnyt montakin myyntiesitystä, missä asiaa on lähdetty liikkeelle niin, että on kerrottu paljon asiakkaalle epäoleellista asiaa siitä firman historiasta. Saman jutun tekee luennoitsija, joka vetää joka ikiselle yleisölle saman luennon, eikä huomioi esimerkiksi, että yksi ryhmä tietää jo puolet tästä asiasta. Ja näin tekee jokainen, joka rakentaa esitystä esittäjä edellä, sen sijaan, että lähtisi yleisö edellä. No, hyvä esitys ei siis oikeastaan ole kiinni PowerPointista, eikä muistakaan esitysohjelmista. Eikä huonot esitykset katoa mihinkään, oli käytössä esityksen kanssa mikä tahansa ratkaisu, ei se Pretsi tai Keynote esimerkiksi itsestään tätä ongelmaa korjaa. Kaikessa tämä A ja O on puhtaasti oppia luomaan semmoisia esityksiä, että ne on luotu sitä yleisöä varten eikä esittäjää varten. Ja tämä tietysti edellyttää, että esittäjä toki opettelee käyttämään sitä esitysten tekoon käyttämäänsä työkalua, mutta opettelee myös sitä perspektiiviä ja miettii sitä esitystä oikeasti. Mikään tekniikka nimittäin ei yksin riitä, jos esityksen rakentaa vinoutuneista lähtökohdista, eikä ne lähtökohdat korjaannu vaihtamalla sitä työkalua. Vepovi kiittää ja kuittaa.